Joo, joo. Huomenna mennään kahville. Muu numero 6 on meidän mielestä. Mutta nyt on meidän salata. Tuliko kalaa? Tuli. Pensa on pikkasen huonoa syty. Joo, eihän se muuta kuin humahtaa. Niinhän se on, sehän lentää melkein ilmaa tuo kato. Joo, ei se ole kuin sen sekunnin. Ei sillä. Niin, näin on. Se on huonoa sitä leviä. Hyvä se tuo. Kunto aine. Pullokasta kun on liikkeen. Niin, että ei ole kyllä näin paljon kauhua. Meillähän oli silloin kello, tuolla jäädä kuivaa oli. Joo. Kaksi kertaa oli siinä. No, meidän aikana on ollut ihan. Joo. Se menee tonne asti.